Luku 3. Hamsteriesittely. Tänään keksin paidaton riehuja. Paidaton riehuja on P-poikueesta, joka syntyi keväällä tuossa Euroviisujen aikaan. Siitäpä nämä nimet sitten näille poikasille tuli. Sori tää video, mä näytän ihan nuijalta tää tonttuakki päässä. Ja sit lisäksi tää on vähän ylivalottunut, mutta tässä on kyllä selvän. Eli tässä on pääartisti, paidaton riehuja, hirveä riehuja, tää ei oo aika tällainen lepsukka. Mut niin kuin kuvasta näkyy, niin on siis tällainen isompi mörssäri kyseessä. Eli aikaisen hyvät massat on herralla. Tää on varmaan kaikkein isoin kampelli, mitä mä omistan tällä hetkellä. Ja väriltään hän on sinipeike. Eli hän on tällaista suurempaa linjaa. Hänen vanhempansakin on vähän isoluisempaa sorttia. Eli kampellin koko aikuisena voi vaihella aika paljonkin siitä, että minkälaisesta suvusta se on peräisin. Hän on myöskin ainut sinipeike, mitä mulla on. Ja hei, jos teillä on jotain kysymyksiä, mihin mä voisin teille vastailla, niin laittakaa niitä noitten ihan minkä vaan postauksen kommenttikenttään. Niin mä ehdin teille vielä tässä kalenterissa niihin vastailla. Mut huomiseen!